Riiko, kyllä mielenosoituksen järjestäjä. Mikä on pääsyy, minkä takia te haluatte sanoa kyllä vastaanottokeskukselle? No oikeastaan muuta mahdollisuutta ei ole, mikä me halutaan kantaa meidän globaali vastuu maailmantilasta ja myöskin toimii inhimillisesti niitä kohtaa, jotka tulee tänne Suomeen ja myöskin helpottaa näiden muiden vastaanottokeskusten ahdinkoa siinä mielessä, että niissä on tällä hetkellä ylibuukkausta. Niin meidän pitää kantaa vastuu myös täällä Salossa, niin kuin kaikkien suomalaisten tulee kantaa vastuu ihan globaalisena toimijoina. Entä Jani Salomaa, tämän vastamielenosoituksen järjestäjä? No ihan heti ensimmäiseksi siihen, että me ei olla vastuussa näistä tilanteista millään tavalla. Me ei kuuluta niihin asioihin, mutta sitä ei pääse kiistämään, että ihmisiä ja hädänalaisia täytyy aina auttaa. Siitä on kuitenkin kysymys, mutta se apu pitäisi antaa sinne paikan päälle. Eli humanitaarinen apu sinne sekä koulutus ja järjestelmän uudelleenrakentaminen niin siellä paikan päällä. Suomen talous ei kestä tätä touhua. Nämä määrät nousee koko ajan. Ja me otetaan muutenkin velkaa koko ajan, leikataan omista palveluista. Meidän tarvitsisi tämä valtio saada ensin kuntoon ja sen jälkeen ruvetaan miettimään, että pystytäänkö me luovuttamaan rahaa vielä johonkin muualle. Riiko, niin mitä sanot tähän taloudelliseen näkökulmaan? Onko Suomella varaa tähän? No mun mielestä Suomella on siinä mielessä varaa, että valtion budjetista 0,02% on varattu turvapaikanhakijoiden hakemusten käsittelyyn. Eli ei ole kyse siitä, että Suomi kaatuisi siihen, että me autettaisiin, vaan apu yhdelle ei ole poissa toiselta mun mielestä. Ja myöskin se, että me ollaan vastuussa kaikista ihmisistä. Meillä on vastuu. Salomaa, mikä teidän pääpointtinne on? Tuolla mielenosoituksessa kuului, että järjestelmässä on vikaa, että ette ole rasisteja, mutta sitten kuitenkin myös näihin ihmisiin kohdistuvaa kritiikkiä. Kumpi on teidän pääasianne? No, tässä on sellainen vääristynyt homma tässä nyt koko tässä valtion politiikassa ja myöskin kuntatasolla. Päättäjät ei enää ymmärrä, valitettavasti kuulun itsekin heihin, mutta katson tätä hommaa vähän toiselta tavalla, niin ei ymmärrä sitä suhdetta enää, että päättäjät on meille töissä, eikä kansalaiset ole töissä päättäjillä. Vikahan on kokonaan tässä systeemissä, lainsäädännössä ja sitten koko politiikassa. Se pitäisi muuttaa. Se ei ole missään turvapaikanhakijoissa se vika. Tuolla kuului, että miten uskaltaa kulkea lapset enää kadulla ja jos tulee pommeja, raiskauksia, miten vastaat näihin? No nämä nyt on aika kärjestetty, ne on yksittäisten ihmisten mielipiteet, mä en voi siihen ottaa mitään kantaa, mä olen järjestämässä tätä touhua ja en mä voi tietenkään laittaa suitsia kenenkään suuhun, mutta onhan siellä pieni vinhaperä siinä, että onhan se nyt nähty, että miten se rikollisuus lisääntyy näiden vastaanottokeskusten ympärillä, mutta se ei nyt ole se pointti, vaan se, että tämä paikka ei kestä sitä muutenkaan. Ja se, että puhutaan 0,02% valtion budjetista turvapaikanhakijoiden kohdalla, joo, mutta paljonko me puhutaan rahasta silloin, kun nämä saa kansalaisuuden ja me maksetaan kaikki ne tuet ja asumiset. Se on pikkasen isompi luku. On toisaalta epärehellistä väittää, että ihmiset ei haluaisi tehdä töitä. Meillä oli tuolla just monta ihmistä puhumassa siitä, että miten he on saanut Suomessa uuden elämän nimenomaan pakolaistatuksen kautta ja sitten myöhemmin on saanut kansalaisuuden ja on täällä rakentamassa sitä Suomea, mitä me kaikki halutaan. Ja sitten vielä Salomaa, sä itse postasit sellaisen kuvan, missä lapsi pyöräilee, että kehtaako täällä enää pyöräillä lapset töisin tai edes kouluun. Olenko mä kirjoittanut siihen? Niin... Siinä kuvassa luki niin, mutta ei siitä sen enempää. Joo, no mutta tämä sun retoriikka on muutenkin perustunut xenofobiaan ja rasismiin. Me vastustetaan vastaanottokeskusta, ei mitään ihmisiä edelleenkään. Mutta mä haluan tässä kohtaa lausua ison kiitoksen sulle, että sä oot niin paljon markkinoinut tätä meidän tapahtumaa. Mulla on kymmenittäin ihmisiä soittanut joka päivä tässä ja sanonut, että nyt aukesi silmät ihan oikeasti, että mitä tämä teidän retoriikka tämän puolustamisen kanssa on. Se perustuu johonkin rasismin huuteluun ja xenofobian huuteluun ja sillä ei ole mitään tekemistä tämän asian kanssa. Kukaan ei tässä vihaa mitään ihmisiä. Haluaako Riiko vielä vastata tähän? No sä voit vaikka lukea Facebookista mun omia mielipiteitäni. Mä järjestin tämän mielenosoituksen. Me järjestettiin tämä mielenosoitus sen takia, että on kyse humanitaarisuudesta ja inhimillisyydestä. Kukaan meistä ei ole maininnut rasismia muuta kuin silloin, jos joku on tullut puhumaan. Ei, tässä on nyt. Tapahtuman kansikuvana on Say No to Xenophobia. Okei, otetaan viimeinen kysymys. Mikä olisi, molemmat saa vastata, mikä olisi ratkaisu tähän tämänhetkiseen pakolaiskysymykseen? No se, että me kaikki otettaisiin rauhallisesti ja annettaisiin maahanmuuttoviraston tehdä oma työnsä ja SPR:n ja kuntayhtymän tehdä oma työnsä, tehdä nämä päätökset tähän asiaan liittyen. Meillä ei salolaisena ole varaa myöskään ottaa mukamassa maailman suitsia käsiimme ja rajoittaa sitä meidän omaa vastuutamme tästä tilasta.
Se ratkaisu on tähän nimenomaan se, että homman lyödään nyt stoppi tässä kohtaa. Väestön siirto ei ole mikään ratkaisu näihin pakolaisongelmiin, vaan se apu täytyy antaa sinne paikan päällä, missä se hätä on.